Lähihoitajaopiskelija Anna Aarnio, miksi olet valinnut mielenterveys- ja päihdetyön osaamisalan? Varmasti sen takia, että haluan tehdä ihmisten kanssa töitä ja mun mielestä ihan äärimmäisen mielenkiintoista on ihmisen tapa toimia ja ihmisen mieli. Ja mun mielestäni mielenterveys- ja päihdeosaamisala on niin laaja ja niin moninainen, että se oli ihan ehdottomasti se ensisijainen, mikä kiinnosti kaikkein eniten. Opettaja Niina Salovaara, mitä mielenterveys- ja päihdetyön osaamisalassa opiskellaan? Aika paljon erilaisia menetelmiä, mutta sitten totta kai siellä on pohjalla se teoriaperusta, eli ihan mielenterveyshäiriöistä, sairauksista, samalla päihderiippuvuudesta. Sitten kokonaisuudessaan ihmisen kehityksestä, psyykkisestä hyvinvoinnista, osallisuudesta,